Viime on vapaa kunnossa, tosin itse teki sen korkeamman. Se pelittää mittakaavat kekki hyvin. Samoin viivalla on tuolla tietysti mittakaavalla ei ole huomioon. Tuon tyyppisissä asennoissa rupeaa olla, että muumi ei enää voi näyttää muumilta, koska sitä ei ole Tuve tai Lars pystyy, se on ollut niiden hahmo ja ne pystynyt heittelemään sitä ihan mihin haluaa, mutta sitten näin niin standardien kanssa työskennellessä, niin sitä ei kerta kaikkiaan ole olemassa niin tuolla perspektiivistä. Tai jos semmoisen niin kerta kaikkiaan joutuu piirtämään, niin sitten se joutuu niin miettimään ihan viimeisen päälle, että miten sen saa esitettyä. Tuommoista kädet tuppaa siellä täällä menee vähän ihmismäisiksi, kun niihin tulee liian selviä leveliä, että tämmönen, missä se on vaan tämmönen niin kuin pötkylä, niin siellä se toimii. Onhan paljon ihmisen anatomiaa tuossa tyypissä. Onko Nipsulla kyllä oli? Nipsulla on vähän enemmän kuin muilla, mutta ei noita. Niin, että just niin kuin tuommoiset terävät selkeät nivelet, niin ne rupeaa vähän häiritteisiin. Toi näyttää oikeinkin. Mun otsat on varmaan tosi kauniisti. Nyt on. Joo. Tää on vähän häiriintynyt. Kauppa mun nettiin. Sori! No niin. Hei, saanko mä havyä? Ei, kiitos. Oi tämmönen mini-havy. No, mä en ole se omalla. Ei niin. Ota tämä kumirenksu pois hellästi, että ei tukkaa. Hei, vähän siistiä. Bam,